Paikka, jossa kaikkien on hyvä olla. Yhdessä ja yksin. Kaikilla tulee olla tasapuoliset mahdollisuudet kasvaa, kouluttautua, työskennellä ja elää muutenkin laadukasta elämää. Enemmän kuin rakenteet ja rajat, niin kaupunki on kaupunkilaiset. Rakennetaan uutta ja säilytetään myös vanhaa. Palvelut lähellä, siellä otetaan huomioon ihmisten erilaisuus. Elävä kaupunkikulttuuri ja sellainen aito kaupungin syke. Missä pidetään kaikista tasaveroisesti huolta. Tilaa kaikenlaisille ihmisille. Iloinen, avoin ja paljon yhdessä tekemisen meininkiä. Kodikas, innostava, mahdollistava. Hyvä kaupunki pitää lapsista huolta. Hyvä kaupunki kannustaa ihmisiä opiskelemaan ja kehittämään itseään. Elinvoimainen, iloisia ihmisiä täynnä. Hyvä kaupunki mahdollistaa ja kannustaa, kuuntelee ja osallistaa. Missä ihmisiä kohdellaan yksilöinä tasa-arvoisesti. Jossa jokainen voi kokea olevansa arvokas. Elävä, kiinnostava ja kaikille avoin. Välitetään toisistamme, mutta annetaan kaikille tilaa olla just sellainen kuin on. Hyvä kaupunki tuntuu kodilta ja kaikille on tilaa. Missä on monipuoliset mahdollisuudet ulkoilla ja liikkua. Meillä on hyvä kaupunki. Moniarvoinen, tasa-arvoinen, iloinen, ystävällinen, vihreä. Kulttuurikaupunki, luonto. Kehittyvä kaupunki ja Keski-Uudenmaan pääkaupunki. Tuusulanjärvi, rantapuisto, kulttuurikaupunki. Elossa. Koti ja ystävät. Rantsu. Kahvilat, kaverit, järvi. Tapahtuu paljon ja luonto on lähellä. Koti. Koti. Tanhari. Mukavia ihmisiä, kulttuuria. Paikka, jossa erilaiset ihmiset kohtaavat. Muusikot, elävä kesä. Riittävän lähellä, riittävän kaukana. Kulttuuri. Luonto, ulkoilu. Hirmuinen kellariteatteri. Elinvoimaisuuden ja hyvinvoinnin partaalla. Tilaa hengittää. Jännittävällä tavalla uudistuva kaupunki. Turvallisuus ja rauhallisuus. Järvi. Jäke. Pelle Miljoonan sanoin rennosti cool.